Tervetuloa tänne matalaa majaa. Nyt ollaan saavuttu Unkarin Budapestiin ja tuollainen 2,4 kilsaa kerättiin tuolta juna-asemalta tähän hotellille. Meillä on tänne mun mielestä ihan kiva hotelli, ehkä parhaat päivänsä nähnyt, mutta tilava ainakin. Sieltä löytyy 2 parisänkyä. Mukavasti muutenkin tilaa ja siellä on kahvinkeitto ja teenkeittomahdollisuutta. Ja tossa on vielä tuollainen kylppäri, mistä löytyy amme, joka on kova juttu aina. Nyt ollaan Budapestissa Unkarissa ja hyvin nukuttu yö on alla. Ja ajateltiin tuossa kohta lähteä vähän peseä pyykkiä. Ollaan tässä kumminkin viikko melkein oltu jo reissussa. Ja sitä Budapesti on tunnettu kylpyläkaupunki, niin varmaan kylpylä lähdetään vähän rentoutumaan. Tää päivä pidetään sitten silleen, ettei kuvata niin hirveästi, että tätä kuvaaminen ja kamera vähemmälle. Ja lähdetään vaan nauttimaan. Näitäkin päiviä tarvitsee tällaisella kuukauden reissulla. Eli palataan viimeistään huomenna asiaan. Nyt on pidetty yksi välipäivä kuvaamisesta ja eilen tuli otettua rauhassa ja käytiin shoppailemassa meille uimahousut. Oli tarkoitus mennä Budapestin tunnetuimpaan kylpylään, kun tää on aika monen kylpyläkaupunki. Siellä oli valitettavasti silleen, että yli 5 vuotta ainakin on ollut hissit pois käytöstä ja paikka ei ole tehnyt asialle mitään. Mä sanoin Jonille sitten, että me oli tarkoitus pitää eilen tänne rentoutumisen vapaa-päivä, että me ei saanut ihmeessä sinne, että kun ollaan tänne asti tultu ja ostettu uimahousut, niin hän meni kumminkin, mutta ei viihtynyt siellä sitten hirveän kauan, että sanoi, että oli vähän liikaa porukkaa ja ei sitten ole ihan niin rentouttava kuin ei siitä ilmeisesti kaivannut. Ilo käytiin myös sitten vähän baarissa ja taitaa Joni vähän nyt väsyttää, niin on vielä kämpillä lepäämässä. Mä lähden nyt sitten tutustumaan vähän tähän Budapestiin ja monessa paikkaa oli top 5 Budapestin nähtävyyksistä ja ne budapestilainen kauppahalli kuin Nagusarnok. Ilmeisesti tässä on arkkitehtuurisesti aika hieno ja muutenkin näkemisen arvoinen, niin sinne on noin parin kilsan kelausmatka, niin mä lähden nyt tsekkaa sitä. Täällä on noin 26 astetta lämmintä. Tuli käyty ostaa appelsiinimehua, niin jaksaa kelaa. Tässä matkaa sinne kauppahallille, niin tuli törmätty paikkaan, missä käytiin eilen peseä pyykkiä. Oli tosiaan koneellinen pyykkiä ja rumpukuivaus, niin noin 8 EG olisi taitanut olla Unkarin rahassa vähän halvempi, mutta ihan hyvin pelasi kyllä palvelu tässä. Kivan näköisiä katuja saa kelata sinne kauppahallille. Siinä taustalla näkyy yliopiston kirkko, näin ainakin Google mulle väitti. Onko ihan älyttömän upea? Musta tuntuu, että tossa takana on nyt tää Budapestin suuri kauppahalli. Lähdetään tutustumaan, on se kyllä komea. On tää kyllä suuren oloinen. Tuossa oli tuollainen herkullinen paikka, missä olisi saanut mansikoita belgialaisella suklaalla sellaisella suihkulähteestä valuvalla. Tää kauppahalli ilmeisesti toimii vaan käteinen. Mä en ole nyt Unkarin rahaa nostanut käteisenä, niin jätetään nyt välistä. On täällä tosi paljon kaikenlaista, mutta erityisen paljon ja aika paljon mun mielestä tuntuu aivan niinku lihaa ja paikallisia alkoholituotteita ja toki myös sitten paikallisia hedelmiä. Aloitettiin tää Interraili syömään chiliä laivassa. Tossa oli vähän isompi määrä chilejä kuivumassa ylhäällä. Kauppahallista 100 metriä sivuun, niin nyt ollaan ymmärtääkseni Vapauden sillalla ja tuossa alavirtaa Tonava, Euroopan toiseksi pisin joki.
on kyllä upeat maisemat. Tässä Vapauden sillalla tässä Tonavan päällä ja vastarannalla näkyy jonkin sortin linna. Jos oikein on ymmärtänyt, niin takana on Kyypyä rakennus. On vähän erinäköistä kuin Suomessa. Käyty Veskissä ja tuossa kun pilattiin tätä vanhan kaupungin katua, tai en tiedä onko nyt vanhaa kaupunkia, mutta upeita katua, niin sanoin tuossa Jonillekin äsken, että tuli mieleen, että jos mut heitettäis tänne ja en tietäisi olevani Unkarissa, niin saattaisin kuvitella olevani vaikka Italiassa. Seuraavaksi etsitään jostain ruokaa ja sitä lähdetään etsiä Unkarin shottilasia. Nyt on kauppahalleja kierrelty ja siltoja käyty katsomassa ja Tonavan rantoja. Molemmin alkoi olla aikamoinen nälkä ja löytyi tällainen Lucky Seven, joka taitaa olla Jonille Teneriffalla tuttu, että ilmeisesti pitäisi olla hyviä hampurilaisia. Tenskulla ainakin oli. Tenskulla ainakin oli, eli nyt sitten testataan, että onko tavara samaa täällä. Nyt on burgerit pöydässä ja ainakin semi ison kokonen ja olisiko siinä vähän tuollaista juustosämpylää päällä. Ihan hyvältä ainakin näyttää. Kohta kerrotaan myös miltä maistuu. Muuten hyvä, kun otettiin tämmöset yksikerroksiset burgerit, missä on vain yksi pihvi, niin naapuripöydässä on tytöt, jotka otti tuplapihviä. Joo, nyt on vähän sellainen annoskateus tuohon naapuripöytään. Pihvi on mun mielestä aika jees. Muusta mä en ole ehkä ihan niin sitten varma. Mikä se on saamisen ensipurasu? Erilainen. Hyvä. Kyllä ainakin ekapurauksen jälkeen voit laudestaan. Kokeilen jotain toista. Burgerit on syöty. Ei omasta mielestä ehkä reissun paras tähän mennessä, ainakaan hintalaatusuhteeltaan, mutta ihan toimiva. Kyllä se maahan täytti tähän väliin. Juuri näin. Tuti katsoi jotain tällaista ostaria. Vähän Orvon näköinen sisältö. Tää on mun mielestä vähän odottaa esteettömyysratkaisu. Tai en mä tiedä, onko nää esteettömyysratkaisu, mutta tosi jyrkät rampit kerrosten välillä. Nyt ollaan taas shottilasin etsinnässä, koska on uusi kaupunki, missä en ole käynyt, niin matka muistoi. Näköjään noin 2,5 eurosta ylöspäin lähtee hinnat. Esimerkiksi tässä on ainakin tuollaista siltaa, mitä mä oon nähty ainakin tuossa ohi mennä jo tuolla Tonavajoella. Ja monennäköistä muutakin. Mä näytän myöhemmin, minkä mä valitsin. Taustalla näkyy Budan linna ja linnavuori. Se on Unkarin kuninkaiden entinen linna ja myös vuodesta 1987 lähtien Unescon maailmanperintökohde. On kyllä komea. Taustalla Budapestin kuvatuimpia patsaita Pikku Prinsessa, joka näyttää enemmän kyllä narrihattuselta pojalta. Taiteilija oli inspiroitunut tekemään tämän omasta tyttärestään, joka tykkäsi leikkiä prinsessaa kyypytakkia
isänsä sanomalehdestä tekemä kruunu päässä. Mielenkiintoinen story. Tuossa taustalla näkyy Csenyin ketjusilta. Se on ollut ensimmäinen Budapestin silta, joka ylittää Tonavan. Ja se menee Budasta Pestiin. 1849 rakennettu. Nyt se on vähän rempassa. California Coffee Company, voisiko nää nyt vähän pannua? Makea skeittirampi kokonaisuus Budapestin keskustassa. Muutama tunti etettiin vohveleita ja useampi kilsa ja sitten palattiin tähän paikkaan, missä niitä ensimmäisen kerran nähtiin. Tuli kyllä aika komea vohveliannos. Miten noi oli? Mulla oli belgialaista suklaakastiketta ja vahtokarkkeja, mitä sulla oli, nutellaa ainakin ja hilloa ja jäätelöä. Siinähän ne täytyy, kaikki tulikin. Joni otti vielä tällaisen tuorepuristetun jonkun smoothien ja ilmeisesti kahvi on vielä kans tuossa. Varmasti maistuu loistavalta. Mutta kun ääntä kohti poika, tasoasia. On muuten hyvä. Onko? Oho. Ai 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 ai. Lämmintä. Sunnuntai Budapestissa. Nyt ollaan oltu 3 yötä täällä ja viikko ylipäätänsä reissussa. Sunnuntaina viikosta lähettiin. Tänään olisi tarkoitus jatkaa kohti Romaniaa Bukarestiin. Meidän piti alun perin ottaa tuollainen juna, joka lähtee 19 jotain. Mutta siellä oli kaikki makuvainut mennyt jo. Ja kun on 16 tunnin juna edessä ja yön yli, niin pakko saada makuvaunu. Niin otettiin sitten sellainen 22.45 lähtevä ja 2 hengen makuvaunu. Vaikka on toi Inter-lippu, niin vähän niin kuin paikkavarauksia pitää tehdä, niin oliko se 80 jotain euroa, niin se makuvaunu Budapestista Bukarestiin, mutta siitä vaan yksi hotelliyö menee sitten kanssa, ettei tarvitse hankkia, niin ihan ok. Nyt meillä on tosiaan päivän aikaa vielä täällä kierrellä ja ajateltiin vähän rentoutua. Viikko kun on kävelty varmaan sellaista parikymmentä kilsaa päivässä, niin ehkä mennään etsiä hieronta paikkaa. Nyt on meikäläinen käynyt hieronassa, ei ollut kuin yksi hieroja, niin mä kävin hieronassa, Joni lähti kävelemään. Söi tässä pizza hutissa pizzan, ilmeisesti on ihan hyvä. Täyttävä. Täyttävä. Ja mäkin jäin kohta syömään jotain, mutta en tässä Pizza Hutissa. Katsotaan mitä tehdään, meillä on vielä aika monta tuntia siihen, kun juna lähtee. Backstage. Ja itse asiassa pitää vaan mainita se, että täällä on aika monessa paikkaa ihan ruokalassakin ja tuossa hieronnassa, että ei voi maksaa kortia, niin Joni lähti hakemaan mulle sitten vielä pankkiautomaatilta rahaa, niin sain maksettu hieron. Ei onnistunut maksaa luonnossa. Nyt ollaan taas täällä Tonavan varrella ja lähdetään rantakatuun varmaan toiseen suuntaan kuin eilen. Meikä ei ole tänään vielä juonut eikä syönyt mitään. Piti ottaa tosta kauppahallista jotain, kun nyt oli käteistä hieronnan myötä, mutta se olikin sitten sunnuntaina kiinni, niin jatketaan etsimistä. Näyttää kyllä tosi hyvältä ja meikä on tuossa joku uunikokattu kanakeitto. Ollaan tässä Escobarissa Tonavan varrella. Kyllä kelpaa. Tui meikä ja se kanakeittokin pöytään. Maistetaan. Oikein hyvää. Tässä on niinku jonkinnäköistä makaronia ja kanaa ja sitten ainakin porkkanaa. Hyvä tähän päivään. Komea paikalla aivan Tonavan rannalla. Sillan alla upeat skeittiparkit. Näitä on näkynyt ainakin jo 3 täällä Budapestissa. Mulla on varmaan jo muutaman klipin ajan ollut toi tuulensuoja tosta mikistä kadonnut, et en tiedä miten kuuluu ja tuleeko paljon häiriötekijöitä, mutta
netistä luettiin, että unkarilaiset viinit pitäisi olla hyviä ja tultiin sitten tällaiseen paikkaan, missä tota, piti laittaa yksi tällainen unkarilainen valkoviini testiin. En ole viiniasiantuntija, niin paha sanoa, että onko se laadukasta vai ei, mutta kyllä se juotavaa on. Nätti päivä ja ei ole hirveästi jaksettu enää kävellä ympäriinsä, otettu aika laiskasti junaa odotellessa, niin löytyi euroa jäätelöpallo tästä komealta paikalta ja auringon alla, niin pakkohan se on koittaa suklaa jäätelö. Aivan loistavaa. Nyt pitää syödä jäätelöä. Jäätelöä pitää syödä ihan sen takia vaan, että turvotus laskee. Suomen vahvin mies Mika Törrö on opettanut. Nyt on varmaan niin tuulista, että ilman mikkisuojaa ei kuulu, mutta käveltiin vaan täällä Budapestissa kadulla ja vastaan tuli tällainen. Puu on avaajahan se siinä. Tää on molemmat niin väsyneitä, että tultiin istuskeen jo tähän hotelliin. Tuli editoituu tuossa Puolan osuus Interrailista videolle. Ja nyt lähdetään tota lähikauppaan ostaa vähän evästä tonne reilun 16 tunnin junamatkalle. Ollukas. Että sellaista itärintamaa. Noin 7,5 euroa meikän setti. Mitäs Jonin setti maistuu? Hyvää. Tuli tähän oikein lempiravintolaan. Palvelu ei ihan vakuuttanut, mutta maistetaan ruokaa ja annetaan siihen vielä mahdollisuus. Tilasin ruoan ja fantan ja ensin aine ei antanut fantaa ja sit se laskutti vielä siitä lisää. Ja ranskiksi on ainakin vähän veteliä eikä oikein maistu miltään. Joo, ei maistu kyllä kanakaan miltään, mutta ehkä täältä jostain saa ketsuppia, pitää mennä katselemaan. Nyt ollaan jännän äärellä. Ollaan täällä Budapestissa juna-asemalla ja edessä olisi tuollainen yli 16 tunnin junaretki Budapestista Bukarestiin. Mun on sellainen fiilis, että mä en ole elämässäni ikinä nukkunut junassa. Saattaa olla, että joskus muksuna, mutta en muista sitä. Ja otan heti tällaisen kevyen 16 tunnin retkellä. Pakko myöntää, että vähän jännittää. Meinas mennä vähän viime hetkeen, toi junan ilmestyminen taululle. Oli kaikki aikaisemmat junat, jotka lähtee aikaisemmin jo kerrottu, että mistä raiteelta ja laiturilta lähtee. Olisikohan tässä nyt meidän juna, joka saapuu just. Kyllä pakko sanoa, että oli ehkä haastavin reissu junaa sisälle, että no portaat oli heti ovella, niihin olisi saattanut varmaan saada soittamaan jonkun avun, mutta käytiin tuossa juna-asemaan kysyin nämä yöpaikkaliput ja täti siinä tiskiä sanoi, että joo, tämä soveltuu pyörätuolille ja pyörätuolissa pääsee tänne ja no eihän mä edes mahtunut tuohon käytävälle, minkä varrella nämä huoneet on niin sisällä tuon pyörätuolin kanssa, että mun piti hypätä siinä härskisti maahan ja Joni otti sitten renkaat pyörätuolista pois ja toi sitä perässä ja no huoneeseenkaan ei mahtunut kääntymään pyörätuolin kanssa. Eikä tää nyt mahu ikkumaankaan kyllä pyörätuolin kanssa. Jos jotain hyvää puolta haluaa hakea, niin tässä on heti tota vessa ja suihku. Eli ei tarvitse kauas ryömiä. Mut joo, kyllä tästä aikamoinen 16 tuntia tulee, sanotaanko näin. Nyt on ehkä 15 minuuttia tullut tämän junan alapunkas maattuun. Tällä hetkellä tää tuntuu vielä ihan kivalta. Jos jotain huomioi sitä, että ei pääse liikkumaan ollenkaan käytännössä tuo junan käytävillä tai mihinkään muuallekaan. Katsotaan miltä tuntuu 16 tunnin päästä. On lähdetty liikkeelle ja nyt kello on joku 10.30. Varmaan tunti sitten on herännyt ja ryöminyt tuohon vessaan. Ja kahden aikaa yöllä ensimmäistä kertaa oli passin tarkastus, kun ylitettiin raja Romanian puolelle tai siinä rajalla.
Sitten 4 aikaa jostain syystä uudestaan oli passin tarkastus ja herätettiin meidät poliisin toimesta. Tuntui, että tsekkasivat myös jollain peilillä. Ja se oli niin pitkä varsi tuonne sänkyjen alle ja hyllyjen päälle, että ilmeisesti pääteltiin näin, että voisi olla vaikka jotain salakuljetusta tai ylimääräisiä ihmisiä, kun ei niin kuin mikään ole koiria huumeet varten. Ihan kiva katsella tässä maisemia. Näin poispäin. Vielä olisi matkaa edes varmaan 5 tuntia. Nyt on tässä ollut varmaan 1,5 tuntia junatoimisto pystyssä ja tullut siirreltyä reissuvideoita sekä tietokoneelle että ulkoiselle kovalevylle. Maisemat on upeita, väliä näkyy hevosia ja väliä komeita kukkuloita ja pikkukyliä. Kyllä tässä junamatkailussa on tunnelma. Pikkukylä on ollut matkan varrella ja näkynyt hevosia ja lehmiä ja nättejä peltomaisemia ja kukkuloita. Nyt on sitten ensimmäistä kertaa sellainen kylä, että tuossa taustaa näkyy kerrostaloja ja huoltoasemiakin. Nyt ollaan ilmeisesti jossain Brasovissa. Toisella puolella ilmeisesti asema vähän parempi, mutta Joni näki siellä jonkun self-service kahvio, niin ilmeisesti se on tällainen, että keitä itse kahvit ja leivo pullat, jos välipysähdyksellä kerkeet. Nyt on tällainen reilu tunti vielä määränpäähän ja ajattelin ottaa vielä pienet levot tässä, mutta aika komea tuollaista rakennelmaa tuolla sivuun, vähän niin kuin tuollaista alppikylämäistä rakennusta.